kun mä kerroin sulle tosta, että kun mulla on niin hirveästi niitä tavaroita siellä kotona, että kato, että mitä jos mä laittaisin osan niistä pois. Ja... Niin. Näkee niin, mitä tarvii. Niin. Niin justiin. Se on kyllä ihan viisasta. Tässä olisi 10 neliöinen tila, että miltä se näyttäisi, mahtuuko sun tavarat tähän tilaan. Keksin itselleni nämä säännöt. Yhden vuoden ihmiskoe. Kaikki tavarat pois varastoon. Ja yksi tavara päivässä takaisin. Enkä saisi ostaa mitään tavaraa. Tämä on tietysti ihan tyhmä juttu siis. Sukat. Pipo. Tavaraa. Tavaraa. Hyvä tavaraa. Vituttaa koko juttu. Ei se tavara ole mikään onnellisuuden mitta. Onko sulla kumminkin jääkaappio? Ei. Mistä saa pyöriä ostamatta? Täytyy ajatella, että mitä tarvii. Niin kun, ei se kohtuus löydy kyllä varmaan muuten. Onko sulla tyttöystävää? Ei. Se sieltä vielä puuttuu.